Morjesta. Sunnuntai, onko se 29. päivä 3. ja 5. päivä ilman videoa. Videoiden kuvaaminen aika huonoa, koska työt on vienyt kaiken ajan. Kaiken ajan tässä nytten. Ajattelin silleen, että jos tosiaan näitä videoita kuvaisi pätkiä vähän enemmän tässä ja tässä ja sitten yhdistäisi ja tekisi vähän semmoisia vähän niinku pitempiä kuulumisia. Harvempaan tahtiin, mutta sitten enemmän sisältöä. Onko se hyvä idea, että me tosiaan nyt teen niin kuin aina päivällä, joku päivä, niin päivän ajatukset ja sitten vaikka kerran 2 viikossa laitan sitten ne yhteen. Niin silloin tulee vähän pitempi video useammalta päivältä ja ajatuksia siltä ajalta. On tää kuvaamattomuus, eli kun ei tee videoita, niin on tää ihan kauheata. Mutta niin kuin sanoin, kiire on semmonen tällä hetkellä, että ei kyllä kerkeskään. Nyt me kerkeen tähän vähän aikaa puita ja sitten taas pitää lentää.